Tamperelaisen nuoren miehen rakkaus säiliövaunuihin syttyi Haapamäen ratapihalla vuonna 1989. Muiden ihastellessa vetureita iski Timo silmänsä raiteilla yksin seisovaan vihreään säiliövaunukaunottareen. Siitä saakka on Timon sydän sykkinyt näille käsityötaidon järeille kukkasille. Nämähän on aika iäkkäitä ja vanhoja ja sillä lailla hienon näköisiä. Ja sitä mä en nyt osaa sanoa, että säiliövaunuissa näkyy just tämmöinen vanha konepajamiehen kädenjälki kaikkein eniten. Siellä on tommosia niittirivejä, jotka joku on todella hakannut noi niitit kiinni, että tää säiliö on niistä syntynyt. Ja varsinkin vanhemmissa säiliövaunuissa niin ne ei ole kahta samanlaista, että ne oikein näkee, että ne levyt, joista ne on tehty, on eri kokoisia, että nämä niittisaumat menee ihan eri paikoissa, jokainen vaunu on tehty ihan yksilötyönä. Kaiken kaikkiaan säiliövaunuja kuuluu Timo Lehtosen kokoelmaan parikymmentä. Timo Lehtonen ei ole vaunuja suinkaan omasta lompsasta maksanut, vaan ylläpitää kokoelmaa, jonka vaunut kuuluvat VR:lle, Rautatiemuseolle ja Vanhat vaunut -yhdistykselle. Työn sarkaa jo aktiivisen kuljetusuransa päättäneissä vaunuissa riittää, jotta ne saadaan arvonsa mukaiseen paraatikuntoon. No, hankkiminen on joskus ollut erittäin helppoakin, että on vaan soittanut puhelimella ja sanonut, että tarvitteko te vielä tämmöistä vaunua, ja usein on sanottu, että no ei todellakaan tarvita. Ja kunnostamisessa sitten aikaa kuluisi vaikka kaikki aika ja siihen päällekin, että ennätys tosiaan täällä Haapamäellä on ollut sillä, että on yli 130 päivänä vuodessa ollut täällä paikalla. Säiliövaunukokoelma on varsin kattava leikkaus rautateittemme tervan ja ratapölkyn tuoksuista kuljetushistoriaa aina vuosisadan alusta 60-luvulle saakka. Kuten monilla muillakin keräilijöillä, on Timo Lehtosellakin kokoelmassaan yksi ylitse muiden. Tuolla puistossa on semmoinen neliakselinen iso vihreä vaunu, joka oli pitkään semmoinen, mitä mä himoitsin. Se oli varattuna Rautatiemuseolle ja Pieksämäen konepajalla. Ja sitten aikani himoitsin ja kiertelin ja lopuksi museo ilmoitti, että eihän sitä välttämättä tarvitse. Nyt se on laitettuna tuolla puistossa. Suomen parhaan säiliövaunukeräjän säiliöissä säilyy vuosisatainen rautatieläishenki.